hirveän lupsakka tiimi, tosi hauskoja ihmisiä. Onko mun sämpylää hampaat äänessä? Ei. Ja sitten lupsakka tiimi ja Peltsi on hirveän ihana, sen kanssa on helppo tulla toimeen. Se on semmoinen että sitä saa läpsytellä poskista ja nipistellä ja tiputtaa mereen, eikä se suutu koskaan mistään. Se on hirveän kiva tyyppi. Tämä Summeri on hauska, kun täällä on kesä ja nyt nämä ilmatkin on ollut hyviä. Haasteet on paljon ja jollain tapaa jännittävää. Onko aina helppo hymyillä tuossa noin niin aamulla aikaisten? Ja mä tuun 10 kilsaa pyörällä tuossa aamulla, että kyllähän siinä herää, mutta kyllä mä ihan hyvällä fiiliksellä on ollut, että ei mun ole tarvinnut vielä näytellä. Hauskaa päivän jatkoa. Moi moi. Voisit auttaa meitä. Meidän pitäisi päästä tänne Uudenmaan kadulle.